Moi taas kaikille. Meikäläinen, kun olette PvP ja me pelataan. Mikä tän pelin nimi? Kaivotaan nää peliä. Boring. Ei, tää alkaa aivan. Jump in the lava. Noin. Eikö se oikeesti äly? Joo. Aivan se Nobu aloittaa tähän. Lol. Jos kaikki oikeesti tekee näin, niin ei tää kyllä hyvä lopu. Aha, tää tulee. Tää tulee heti kaikki päälle. Juu, mä rippasin. Tää on niinku tässä tosi ärsyttävää. Tää tulee kunnolla heti päälle. Brrr. Taas. No okei, nyt sä lähet alusta. Mitä mä just tein? Soittamaan. Joo. Jaa, sä tulee heti tappamaan. Juu. Nice. Ei. Okei, nyt. Voi vitsit, mä rippasin. Lolts. No, en mä tiedä. Mikä taas sulle rippää onks tää? Näin. Ei! Mitä? Ei! Fail mate. Mä kunnon failmate. Tree chopper. Vakkia. No niin. Urpo! Noin. Ei oo aikaa rapin enää. Pakko päästä. Oi. Nois. Ei kauheeksi. Voi vitsi. Rip. Rip. Mä en saa tätä peliä yhtään. Mä vihaan tätä ihme Anvil hömmeliä. Tää on yhtään kivaa. Ei kivaa. Mitä tää just tippuu Anvileita, vaikka tää on loppunut? Joo, koska se huuraa vittu kuupeessa. Voi vitsi, mä feilasin. Se on kotona ollut ja silloin mukaan. Ei, kun tää on 180. Ei, on 180. Nyt mä teen tän. Enkä ota kaikki. Noin. Get wrecked. Jump into lava. Okei. Okay. Mikä on mulle? Eiks nää oikeesti osaa yhtään tätä peliä? Joo. Kipe. Yes. Muista, että sunnuntaina on isänpäivä ja mennään. Bruce Wood. Noin! Niin, on pitkäpäivä No. isänpäivä. Me muualle soittamaan, please. Mä vihaan. Mitä? Tuu vedä sun hiukset irti päästä kohta. Mä voin kuunnella, kun aapuvalossa on lähden koulussa. Se ärsyttää ihan tahalteen. Ei, mikä Nobo! Kiitti! Ai se tulee Nobo ja... Mitä tuolla on jotkut häkit?
Ihan just saanut hittiä aluksi. Mä vihaan Rafaelia. Mitä te yritätte? Jos te oikeesti feilat tän, niin mä oikeesti itken. Mitä hyviä te ootte. Mitä sä yrität? Juu, nää on tiimi ihan selvästi. Mitä? Black, money, black, hei. Pinkki. Ei, tää on väärä pinkki. No niin, pitää vähän keskittyä. Joo. Nyt kaikki me muut harpattua X-Dark. Kaikki muut ripataan. Mä rippasin. Juu, rip. Menisinkö vielä yhteen? No voisihan mä mennä. Vielä yksi. Olisiko täällä missään ketään? Vetää paljon populaa. No. Tämä video oli tässä. Muistakaa painaa tykkäysnappulaa, jos tykkäsit videosta, jatkaa kanavani. Mä olin Katte PvP. Ja tää video oli tässä. Moi moi.